Kiitoksia. Ajattelin tänään hyvä imitoida teille myöskin, ja meidän pitää aloittaa tietysti oikeasta päästä, eli Suomen kansan ja politiikan huipulta, tai tasavallan presidentin puheen. Selvitän, että voisi ottaa porilaisten marssia tähän alla, mutta ehkä Tarja kuitenkin puhuu ilman sitä. Villi, heitä mikä kitara. Tarja on tässä. Kansalaiset, meet pörjäke. Tasavallan presidentti puhuu. Republikans presidentin betalar. Tämä on nyt kyllä ihan väärin tämä. Minähän piti sanoa täällä eikä betalar. Joku on taas kirjoittanut puheen väärin. Mikä takia ne kirjoittaa aina mun puheita väärin? Tästä kyllä joku perse vielä tervataan. Kauhean, mitä mä sanon. Noniin. Ihanaa olla täällä sähtikärlin väärillä, pädäsiöllä ja onnää vaan voittajalle. Ja sitten isokannu tätin matkaan, kun täti lähti. Koska penähän ihan järjetön vetää sähtiä. Penä on nyt bingossa. Se voittaa aina kahvia bingosta. Ja naapurin muilla nuttuna tiukalla, kun penä aina voittaa. Voisi sanoa, että melkein niin kuin momentissa niiden nutturat nykyään. Mutta se, mikä on kärmeetä, on se, että se voittaa aina vaan sitä presidenttimokkaa. Ei koskaan mitään juhlamokkaa, eikä sälynyä, eikä muita, joita hyviä kehviä. Aina vaan sitä pressää. Siihen kyllästyy pitemmän päivän. Ja kaikkea kivaa on tapahtunut mulle muun muassa viime viikolla, niin yhtenä päivänä siinä työpöydällä veli pienet tupluudit, eli päivätörkut. Ihan vaan pää siinä pöydällä. Kuorsasin muutaman varttitunnin siinä. Unessa oli ihana uni. Mä olin semmoisessa suuressa huoneessa. Ja se huone ulkoilta puolelta kuului ääni, joka sanoi, että tämä on Big Brother. Tartsi tulla päiväkirjan huoneessa. Sitten heräsin. Mä otin vähän päähän, mä käänsin toistepäin vasemman korvan alle ja jatkoin unia siinä. Ja se oli vähän erinäköinen paikka, se oli pienempi paikka ja hirveä suhina kuului. Ja sitten tuli taas sama ääni, joka sanoi, että tämä on Big Brother. Tartsi onneksi olkoon, olet päässyt 10 000 kerhoon. Onnea sinulle ja sitten mä heräsin, mä en koskaan saanut tietää, kuka se toinen oli. Mut mä epäilen, että se oli Vladimir Putin. Siinä nimittäin kyllä siis Pohjois-Euroopan, oikeastaan koko maailman seksikäimpiä miehiä. Oletko sinä nähnyt sen videon, missä se ratsastaa hevosella yläkylöttä pöljöönä? Wow! Penä ei aina mun enää katsoa sitä, kun mä menin niin kuuleksi. Tiedätkö se alhaalla siellä, niin se on hevosen, se ei ole. No puutte, en mä nyt ole varma. Joo, tää lähti ilmapäivä. Se on muuten mun näköinen toi ilmapäivä. Muumimaailma menee siellä kohti kultalenteen. Ihan tärtsinä, kun punainen perukkiväen puuttuu, muuten ihan okei. Okay. Yeah. Me oltiin Penan kanssa, tässä Penalla oli synttärit tuossa vähän aikana sitten. Mä ihmettelin, mitä mä annan Penalle lahjaksi. Ja kun mä en oikein keksin, mitä se voisi olla, niin mä
menin semmoisen tatskapajaan tuonne Helsinkiin, missä tehtiin tatskoja. Tiedät, mitä tätskät on? Semmoisia tätskoja. Mä näin en luullut, että se on sen takia, että paperi on loppunut kotona, kun monella on nyt tatskoja. Ei se selvä olekaan. Kyllä se on ihan totta, että ne on hienoja. Me päätimme tehdä tatskan. Ja se tatska on semmoinen, mä oikein mietin pitkään, että miten. Mä menin tatskapajaan ja sanoin, että kai teille käy valtion lyötte, kun se ei käy. Piti olla käteistä. Mä olin paljon käteistä raukussa, joka nyt on unohtunut jonnekin. Mä en tiedä, missä raukkaan. Ja se näytti mulla, onko se semmoinen punainen ja todellinen mauttoman näköinen. Mulla on aina semmoisia. Ja niin, mä menin sen tatskapajaan, että mä haluaisin tatska. Pena on aina tykännyt hirveästi Beach Boysista. Mä päätin, että mä teetän toi takapuolelle, toiselle puolelle Beach ja toiselle Boys. Mun ei vähän aloitettiin, vaan tehtiin Batman sinne. Sitten mä menin kotiin ja kysyin Penältä, että Pena, onneksi olko, että mulla on sun lahjaveri housut alas ja tein tälleen. Ja Pena sanoi, tosi makea, mutta kuka on Bob? Näillä sanoilla oikein hauskaa päivää, jatkoa kaikille. Kiitos. Mä en sijoittaa, että kyllä näköjään tuon perukin päähän koko päiväksi. Aika mukavaa muuten perukin päästä sellainen. Olisit ollut kukaan uimassa tänään? Kuinka moni ei ollut uimassa? Okei. Okay. Onko täällä mukana yhtään, tai paikalla yhtään tuota poikamiehiä, käsi ylös? Onko semmosia, onko ukkomiehiä? Onko semmosia ukkomiehiä, jotka haluaisi olla poikamiehiä? Ei uskalla nostaa, kun vaimo on mukana. Nyt käden voi nostaa se, kenen mielestä on ihan tyhmää tällä käsiin nostaa. Lauantai kuumana lauantaipäivänä. Okei. Okay. Mä ajattelin laulaa teille kappaleen. Tämä kappale on koskaan levitetty suomeksi. Kun joudun ottamaan jonkun läheisen kielen ja ainakin viron kielen. Kappale alkuperäistä nimeltään Let It Be. Viron kielisen nimi Olgu Niin. Ja se lähtee tästä. Virokielellä
oikeastaan innostui sen takia, että soitin kaverille, joka oli Tallinnassa ja puhelimesta kuullut, että mobiilitelefoni, mille olette helistettele sisse julistetut, vaihdot alaspaan vartuttuja ringuspiirkonta. Sitten mun serkkupoika meni sitten töihin. Ja se opetti mulle muutamia hauskaa. Kun soitat puhelimella, sanoi, että mä soitan sulle välittömästi. Mä kohe helistän sulle ruttu. Mä kohe helistän sulle ruttu. No kun illalla lähdetään ulos, vaikka tällä elavuolta iltana, ja kaveri tulee hakee, ja farkut on rypyssä, niitä on silitetty tai niin ei muutenkaan oikeasti. Kun sanotaan, äkä, mun teksat on kortsus! Mun teksat on kortsus! Aittää tästä, kiitoksia. Annetaan sitä aittää. Aittää. Ajattelin vähän imitoida vähän vanhempaa presidenttiä tässä. Matkamaraa. Laitan kitaran vaan pois ja otan pokat tuosta päähän ja katsotaan muuta kuin tyyppi yhtään. Täällä kuitenkin on vettä. Peijoni virkeä peri erinomaista. Onpa mukavaa olla täällä Padasjoella. Onko tää joessa? Kumpis tää? Joella, joo. Se on monessa paikassa, esimerkiksi tuolla... Mikä se toinen paikka oli? Se Laukaa. Ja sano kuulemma, että se on Laukaassa, eikä Laukaalla. Kankkusen Jussi sanoo, että se on ihan selvä. Se on ihan selvä, kun pissassa vai pissalla. Niin, mitä? Ihana päivä tänään. Meidän Marko on muuten meidän Marko on persoonallinen kaveri, se on tuntunut. Fasisti, pasifisti, sivari ja musta tuntuu, että se on kettu tyttö. Se oli viime viikolla nyt tässä spreimaalia kainalassa. Voi olla, että pullokki on mennyt sekaisin. Ihan se monta kertaa käy. Muista, kun Marko oli pikkunen poika. Olisiko ollut semmonen 15. Oltiin yhdellä mökillä tässä lähellä. Ihan tuossa pikkusen matkan päässä Päijänteen rannassa jossain, missä se oli. Ja Eevan kanssa siinä ruvettiin rapukekkeleitä säätämään. Oltiin keitetty ravut, pantu jääkaappiin ja kossu oli pakkasessa ja nyrkillinen voita kattilassa siinä. Ja ruvettiin tämän rapulampuilla, että Markus hän ei jää tuolta. Hän lähtee tuonne keskustaan yhtä naista riijaamaan nuorta tyttöä. Itsekin oli 15 tosissaan siihen aikaan. Sanoin, että lainat 5 taskulamppua. Minä sanoin, kuule, silloin kun minä äiti ja se Eva ja riijasin, niin mulla ei ollut taskulamppu. Markus sanoi, niin, ja katso mitä sait. Että onhan se sanaa valmista poikaa, sitä pääsin mihinkään. Ei mulle mitään puhelua tullut, mä katson vaan kelloa, että mä pidättelen teitä liikaa tässä sitten, kun oikein innostui sitä höpöttämisestä, niin äkkiäkään nyt rupeaa kestämään. Niin sitten niin, se oli toisen kerran sitten, kun meillä oltiin semmoista, se oli sitä taas Saimaana, oltiin semmoista kesälomaa viettämässä sinne ja uitiin siinä, että meillä oli uintikilpailu Lipposen perheen kanssa. Ne johti aika paljon meitä siinä kisassa. Meidän Marku ui erittäin hyvin käsipohjaan, mutta rupeahan sekin tuntumaan keuhkoissa, jos yli 50 metriä on siellä päällä vettä. Se Lipposen Paavo, se on muuten rauhallinen poika. Oli kuulemma käynyt tuossa viime itsenäisyyspäivänä, olivat lähdössä sinne Tarjan Kekkereihin linnaan. Jonne muuten muutama vuosi sitten niin joku yritti painaa omia kutsukortteja, kun järjetön ajatus. Tänä vuonna Tarja sanoi, tai viime vuonna sanoi, että nyt onkin mielenkiintoista, että ne uuden lipun painajat, pääsääkö ne linnaan vai joutuuko ne linnaan. Oltiin siinä, niin Paavosta piti kertoa, sen oli Päivin kanssa lähdössä linnanjuhliin, sen lapset oli viety hoitoon jo ja rupesit siinä vaatteita vaihtamaan. Siitäkö se sitten tuli se innostus sen pienen hellään hetken siinä päiväpeetolla. Sen jälkeen Paavo kysyi, että minä voin yrittää imitoida Paavoa. Paavo kysyi Päiviltä, että no mikä se on Päivi, että se on aika rauhallinen puhuja tuo Päivi. Näyttelitkö yhtään, kun äsken oltiin tuossa päiväpeitteen? Päivä oli vasta, ei tällä kertaa nukuin ihan täysillä, tyhjään.
niin minä siellä Saimaanrannassa, kun oltiin, rupesin harjoittelemaan sitä uimista ja vetelin siinä laivaväylän vieressä, niin tuli kumivene siihen viereen, semmonen kumivene, mikä kyljessä luki Greenpeace. Ja Hanne-Lauri Hampurin tyttö heti kettikin nilkaansa tämän Saimaanrannan minä suojelin henkilökohtaisesti. En ollut ainoa kerta sekään, nimittäin sitten yhtenä päivänä viime keväänä, kevät-talvella oli siellä meidän parveke. Me aloitin 2 vuotta sitten tämän kiinalaisen kehohoitokuuri, tämä Lingzong Ping Pong Ping Dong, en muista mikä, Peking sen ainakin oli. Se on semmoinen karastuskuuri, että 2 tuntia ollaan ulkoilmassa joka päivä. Ihan ilkialasti. Aloitin siinä meidän töölönkodin parvekkeella. Parina aamuna, kun oli ollut talkkarin kanssa, suvettiin, että vain jotain päälle, kun rupesi naapurusta ruvot käymään niin kuumana, tuli ullakkopaloja siinä. Panin bokserit jalkaa ja verkkopainan päälle, että niillä on vedellä nyt 2 vuotta. Ja olisiko se ollut maaliskuussa, kun oli oikein kylmä aamu, niin Eeva olisi tullut tosi kyllä. Tuhan talipallon poista pudotuksessa menee ihan sekaisin, kun ne on, että säkistä syötit. Ja kerran olin Kultarannassa siinä kellumassa, niin nukahin pahusliekön. Siinä heräsin vasta siellä kaupunkirannan puolella, kun helsinkiläinen tohtori yrittää panna purjevenettä nilkkaasta, että pojut ihan presidenttiäkö sieltä. Joo, niin illalla sillä maaliskuussa sitten kattelin telkkaria. Meillähän on tämmöinen, jos tiedätte, mikä on Splasma TV. Kuka tietää, mikä on Splasma TV? Semmoinen littana. 2x4 metriä. Se on Hilipipsin tehtaalla hollannassa teetetty, joo. Ja nyt tämä kalliita vehkeitä ovat semmoiset isot Splasma TV. Ostettiin teidän verorahalla, ei maksanut mitään. Ja Mäntyniemestä lyötiin siihen kuorma-auton kyytiin fiikuksen viereen, kun lähettiin. Penaalle ja Tartsille ei jäänyt, kun se on ne pikkunen. Sekin on joku LCD-telkka. Se on oikein hyvä, meillä vessassa oli siellä. Oli kiva katsoa uutisia vessassa tytöllä. Se on mahdottoman hyvä telkkari muuten, mutta kun lätkää tuli, niin ei nähty, meneekö kiekkomaali vai kärpäsen paskat. Siinä mielessä vähän hankala. Niin kattelin telkkaria siinä. Kun Linta Lampenus otti viulua oikein matalassa haara-asennossa siinä. Semmoisella paimentolaismatolla soitti, no niin matala haara-asento, tiedä missä matto loppui ja missä Linta alkaa. Eeva tuli siihen, sanoi, mitä samara oikein kyttää, sulla on kolatapitkin suupiirissä. Minä sanoin, yritin siinä, enkä enää urheilurulle vaihtaa, niin piti keksiä joku pieni hätä. Mutta sanoin ihan vaan katsoa tätä Linta sormitus, itsekin vielä rupeisi viulistiksi. Eeva sanoi, kun se katsoi sitä lintakuvaa siinä, että kuule Mara, jos minä olisin tuon näköinen, kun tuo tyttö tuolla telkkarissa, se kyllä meni sovesta ulos. Oli pakko todeta meidän Eeva, että jos olet saman näköinen, kun tuo linta tuolla telkkarissa, niin voipa, että minäkään meni sovesta ulos. Näillä sanoilla oikein hauskaa päivänjatkoa. Kiitos. Nyt olisi oikeastaan yhtä laulua vaille tää setti ja sitten uudestaan mä tuun kello 14. Se on silloin, kun mikkihiirin kädet näyttää tälleen. Nehän meinas aikoinaan tehdä Bill Clinton kellon, mutta ei tiedä, miten se viisarlaatuksessa on. Samanlainen Virkka Kanerva kello kyllä jo. Lauletaanko yhdessä maailman helpoin yhteislaulu? Sopiiko teille? Tästä tulee vähän semmoinen kuorosota kyllä. Juontaja kuorosota olisi kyllä paremman näköinen kuin minä. Okei, tässä naiset sanat ei ikään ole. Maailman helpon yhteisolo, se on ainoastaan 1 sana. Syysterveiset, syysterveiset, syysterveiset. Oletteko kuullut, että teillä on aika erikoinen laulutyyli ainakin tällä eturivillä? Te laulatte nyt tää kaikki suu kiinni. Kannattaa vaan laulaa se suu, mutta muuten se menee muminaaseen. Koettais laulaa kaikki suu auki sillä lailla. Syysterveiset, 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 syysterveiset. Ja oliko täällä joku toinenkin porvoolainen paikalla? Siinä, okei. Okay. Sä muistat, miten Porvoosta tätä kappaletta lauletaan. Me lauletaan näin, että höst Helsingar, höst Helsingar, höst Helsingar. Rohkeasti vaan. Höst Helsingar, höst Helsingar, höst Helsingar. Höst Helsingar, höst Helsingar, höst Helsingar. Höst Helsingar, höst Helsingar, höst Helsingar.
Oletko huomannut semmoisen jutun, että suomalaiset yleensä laulaa yhteislauluakin, niin me lauletaan aina sellainen suuasennus 28, eli tälleen. Ruottalaiset kyllä Tukholmassa laulaa höstillä, se laulaa tälleen. Höstillästi. Meilläkö ne virnuilee siellä? No tietysti meillähän ne virnuilee. Ruotsi on tulossa ensi jouluun kuulemma todella synkeä joulu. Tiedätkö minkä takia? Kun eikö 1-6? Eikö se niin sovittelu loppunut? 1-6. Siitä saitte. Naurakaa nyt meille. Okei, menemme eteenpäin. Saksassa, Etelä-Saksassa, Alppien alueella, siellä Sveitsissä, Itävallassa, Pohjois-Italiassa lauletaan tätä kappaletta saksankielisin sanoin, jolloin lauletaan, että Herbstgrüßen, Herbstgrüßen, Herbstgrüßen. Kokeillaan. Herbstgrüßen, Herbstgrüßen, Herbstgrüßen. Herbstgrüßen, Herbstgrüßen, Herbstgrüßen. Herbstgrüßen, Herbstgrüßen, Herbstgrüßen. Ainoa saksankielinen sana, minkä mä osaan. Ainoa on tää, että mitä se olikaan? Ahtu, Butler Britton. Lukenut ihan hyvin nämä mun siivetlehdet. Tullaan vähän ylöspäin, tullaan Suomenlahden etelälaidalle. Aika eestimaalat laulat selviisille. Sykisterviiset, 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 sykisterviiset. Kokeilkaa. Sykisterviiset, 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 sykisterviiset. Oikein pienet terveiset on sykisterviituset. Kiitoksia, hyvää päivää, jotka tavataan tässä uudestaan kello 14. Heipä hei.